Siinä on meinaa pikkusen vahvat sarvet kaverilla. Täällä mennään joella. Mihin me sit lähettiin? Saavuttiin tänne ylös. Mitäs se täällä on? Terve, mitä sä syöt? Onko se hyvä? Mä oon sen näköisiä kavereita, että tohon ei kyllä viitti. Niiden lähelle ei kyllä viitti mennä. Terve kaverus. Mitä sulle kuuluu? Sano pöö. Herra jumalana on isoja kavereita. Can I touch her? Can I touch him? No. No. Terve. Uskaltaaks suhu? on muuten isoja kavereita. Oi saakeli. Mä tuun vähän lähemmäksi tähän. Terve. Hitto, toi kärsä on kyllä. Se on niin vahva toi kärsä, että tommonen kun törähyttäis kasseille, niin lentäis varmaan monta metriä. Tervetuloa Pattaan elefanttikylään. Tänään lähdetään vähän ratsaille. Toivotaan etten tipahda kyydistä. Mä meinaan sen kokoisia kavereita, että ei haluta mihinkään sairaalareissuun. Mutta tää on hienon näköinen tää elefanttikylä täällä. Täällä on kaikkea ohjelmaa tarjolla. Täällä on eri eläimiä, täällä on apinoita. Mä koitan tulla vähän kuvailemaan. Tai tällä videolla näette, mitä kaikkea täältä nyt löytyy. Tosiaan 1000 patia maksaa toi kyyti, jos haluaa mennä itse tonne elefanttiajelulle. Siinä on eri aikoja, se on 15 minuuttia, puoli tuntia, tunnin. Hinta määräytyy siitä. Tää kyyti on aika tämmöstä letkeetä. Tää on vähän kun selkäjumppaa tekis. Tää on hiton korkea tää. Koitan etsiä itselle tässä jonkun semmosen rennon otteen. Pidetään tipahda saakin. Täällä mennään joella. We'll be right back.
todella hieno meininki, todella chilli, rentouttava fiilis. Nää on aika rauhallisia olosia kavereita. Ei oo kiire mihinkään. Tollanen kun huita siis kärsällä, niin osas henki pois. Mikä ikä siinä on? Onks tommonen elefantti aika pitkä aina? Mihin me siitä lähdettiin? Ai että, kun tässä olisi vieressä vielä kylmä huurteinen olut. Oi saakeli. Kylmä huurteinen olut tähän vielä päälle. Tähän semmonen käsipaikka. Lasit silmille. Eikä aurinko pahasti silmiin. Täällä on varmaan joku... Mitähän täällä olisi? 35. Nyt tulee tämmönen kiva... oja. Tosiaan 1000 pahtia makso tää seikkailu tällä elefantilla täällä. Kaikin puoli kokemuksen arvoinen ehdottomasti. Taimaaseen kun lähtee, niin suosittelen ehdottomasti tulla kokea tääkin. Näin pitkälle lähtee matkustaan, niin saa vähän osviittaa. Näkee vähän uusia eläimiä, mitä siellä Suomessa ei oo. Nää on aivan jättiläisiä nää kaverukset täällä. Ja lempeitä. Ne on lempeitä. Kyyti on vähän, tämän elefantin kyyti on vähän semmoista kuin pehmeä semmonen, mitähän mä voisin sanoa. Veneellä menis eteenpäin. Semmos pienessä aallokossa. Semmosen kuvailuksen mä voisin antaa. Mut tulkaa ehdottomasti tsekkaa tää, jos tuutte täällä päin pyörähtää, niin kannattaa kokea tää. Siellä on kans joku vihanen kaverus tuo puun juuressa.
tämmönen on elefantti. Kylä Pattajalla. Nyt me jatketaan matkaa seuraavaan pisteeseen. Don't feed the animals. Täällä on taas. Moro. Terve. Jatketaan seuraavaan pisteeseen. Siinä on meinaa pikkusen vahvat sarve kaverilla. Terve. Otetaanko selfiet mäistä? Karkuu ennen kuin se lyö noilla kärsillä. Tai noilla sarvilla. Koita etsiä tää tota... Ahaa, tonne ei saa mennä. Mennäs täältä. Katos, täällä on tämmönen pikkukaveri. Niin mä oon saapunut Jomtien. Mä tulin tuot tuota Kohlarnin saarelta tänne Jomtien. Tästä on joku, mitähän tästä olisi, kymmenisen kilometriä Pattaja sinne keskustaa. Mä pysähdyin tänne tota noin, niin mä oon täällä 3 yötä. Ja tästä jatkan itäänpäin. Mä tuun tällä videolla näyttää ton hotellin, missä mä yövyn. Ja tota, mitä mä maksoin siitä, niin se oli 20€ yö. Mä ostin Agodan kautta hotellin. Ja niin kuin mä alkuun lupasinkin, niin mä tuun esittelemään kaikki paikat, missä mä yövyn. Niin eikä sitä ole jollekin jotain hyötyä, jos joku haluaa mennä kyseiseen tota noin, hotelliin. Tää hotelli, missä mä oon, niin tää on aika rauhallisella, syrjäisellä alueella. Tästä on aika pitkä matka esimerkiksi Pattajan keskustaa, jos haluaa tota noin, olla lähempänä toimintaa, niin tää hotelli ei ole välttämättä niin hyvä. Mutta toki tässä kulkee koko aika, kulkee näitä kyytejä, näitä lavatakseja tässä, mistä pääsee hyppää kyytiin. Se ei tuo ongelmaa. Mutta tosiaan, jos haluaa asua rauhallisemmassa paikkaa, eikä mitään melua tai semmoista, tai koittaa välttää melua, niin, tota noin, niin tää hotelli varmaan voisi olla ihan ok sulle. Ainoa huono puoli, mä oon tässä nyt yhden yön ollut. Aivan älytöntä mekkalaa pitää, tai ne seinät ei pidä mitään, tai huonot äänieristeet seinissä. Se on huono puoli. Siellä on yläkerrassa on pieni uima-allas, jos haluaa mennä rentoutumaan ja vähän pulikoimaan sinne. Tässä on lähellä Zomtalaven resortti. Ton niminen mesta on tässä ihan vieressä. Siellä on 7-Elevenin kauppa on lähellä, jos tarvii syötävää hakee. Mä jatkan eteenpäin tästä. Ja tota... Mä tuun esittelemään sen hotelliin tosiaan nyt teille. Mä menen tosta suoraan käänny oikeelle. Se on noitten kerrostalojen takana tossa. Tossa on ravintola aivan tässä hotellin vieressä. Muslaana. Voisi oikeastaan näyttää tän tästä. Tää Jomtien ranta, tää on ihan tämmöstä pelkkää hiekkarantaa ja tässä on tota noin niin tässä on hyvä paikka käydä pulahtelee. Tää on suht koht puhdasta tää vesi täällä.
Eli hotelli mihinkä mä nyt suunnistan, niin se on suoraan tuolta, mistä tuo auto oikeastaan just tuli. Mun mielestä tano, niin mitä mä oon näitä hintoja täällä kattonut, niin täällä on paljon kalliimpaa ravintolaruuat. Oluset täällä on samaa hintaluokkaa, litranen sangi, 100 pahtia. Tuolta on löytynyt noista aurinkovarjomestoista, niin 60 pahtia olutta kanssa, niissäkin on isoja eroja. Melkein puolet eroa hinnassa. Mutta tää on paljon kalliimpi paikka mun mielestä, tää Jontie. Eli mä oon tämmösen DC Patta ja Chomtien hotelli. Käydään tsekkaa, minkälainen paikka tää on. Sieltä löytyy ravintolat tuolta perältä. Aamupalat 8:00. Nyt on suljettu tuo. Hoppi restaurant. Sitten mennään 8. kerrokseen. Eli tää toimii kans samalla lailla koroteilla täällä. Joo, eli huoneet on tämmösiä. Jääkaappi löytyy. Safety boxi löytyy. Ihan suhtkoot iso tää huone. No, täällä on joku tuonut vaatteita vähän tuunettu. Siellä on jotain työmaata vieressä. Tää maksoi sen parikymppiä. Täällä on huono, kun täällä ei nää pistonaset on tämmösiä älyttömän isoja. Näihin myydään semmosia erillisiä adaptereita. Et jos tulee tommosia vastaan, niin semmosen kannattaa hommaa. Täällä on vessa. Mulla ei nyt tuota sähköä, kun mä oon laittanut tuota korottia tonne. Mut toivottavasti näkee jotain. Ihan perus.
perussuihku. Sitten näin katsoa sitä yläkertaa. Tässä on tässä samassa tota, niin kahdeksas tasossa toi uima-allassysteemi täällä. Swimming pool. Open daily 8.30-20. You are here. Joo, tosiaan tää oli 20 yöltä tää hotelli. Ja tota, aamupalat ei kuulu sen hintaan. Täältä saa ostettua kans aamupalat joka aamu. 10-80. Saavuttiin tänne ylös. Siellä on kuntosalit. Tai kuntosali. Mä oon tossa käynyt pari kertaa pulahtaa lämmintä vettä. Varmaan jotain uutta hotellia tulee tohon. Veikkaisin. Mut siis tämmönen on tää hotelli. Tää uima-allasalue, tässä on vähän tota noin ne kehdomman olone. Mutta tota, ei tähän hintaluokkaan ei kyllä varmaan parempaa hotellia saa, missä on uima-allas ylhäällä.